Nyt on jatkettava matkaa täältä lounaskeitaasta. Vatsa tuli niin täyteen, että otin santsilautasen, mutta en sitten kuitenkaan jaksanut syödä. Oliko sitten niin, se oli vähän pippurista se härkkäkastike, että ei sit vaan kuitenkaan jaksanutkaan syödä loppuun. Tästä on hyvä poljaskella. Täällä on tämmöistä puolipilvistä, ei ole kuitenkaan satanut. Ihan muutama tippa nyt näytiksi tuli tuota vettä. Myötäinen tuuli tässä käy, että auttaa pikkusen. Tähän on kyllä tehty tämmönen ikävä monttu. Tästä kun joutuu menemään tosta ton tunneli ali, niin sitten että sieltä tulee jyrkkä nousu. Oi kun tuolla lapset juoksee tuo parkkipaikalla, siellä voi sattua vahinkoja, kun autot liikkuu siellä, eikä niitä lapsia näy, kun ne on niin matalia. Matalia ovat, että oikein sieltä autojen takaa näy kunnolla. Mitäs tästä nyt olisi järkevintä mennä? Tuolta tien toiselle puolelle, että siellähän menee se pyörätie. Joo, eli mennään tien toiselle puolelle, että ei tuota soratietä jaksa tuosta kulkea. Tässä ei ole pitkä pätkä tätä pyörätietä. Ei ole pitkä pätkä. Tästä pää meinaa sattuu noihin kattolampuihin. Se kohta muistaakseni kääntyi se pyörätie pois kokonaan tästä ja sitten taas tuonne tien puolelle. Mä onkin mentävä sinne niitä mun pullojani keräilemään. Joo. Kyllä te varmaan katselijat saatte tästä kyllä aikamoisen tyydytyksen, kun näette, että täällä työkykyinen ihminen keräilee pulloja. Että tää on meidän yhteiskunta on tällainen. Töitä ei anneta, ei yhteistyötä. Siellä joku YouTuben katselija räksyttää kuin mikäkin rakkikoira siellä. Mulla on taustapeili vähän osoittaa ties minne. Mä en kuka sieltä on takaa tulossa. Hui! Meinas mennä ojaa. Ajetaan nyt tästä vielä. Toi on kyllä aika hyvä. Hyvä tuossa kohtaa toi pianar. Kun justiin ihmiset on ostelleet tuosta juomapulloja, niin eihän noissa nykyautoissa noi tehot riitä, että ei riitä, että ne kuljettaisi sitten ne tyhjät pullot enää eteenpäin. Kyllä se on se 1% ihmisistä, kun se viskasee sitten ikkunasta ulos, kun se roska alkaa ärsyttämään siellä auton sisällä. Mutta onneksi yli 99% ihmisistä malttaa viedä ne tyhjentyneet putelit asianmukaiseen palautuspisteeseen, josta sitten vaan saa vielä hyvityksen niistä. Oi oi. No niin, näitähän videoita sitten katsellaan tässä sitten seuraavat 20 vuotta. Vai pääseekö näistä pullojen keräyshommista koskaan niin kuin eläkkeelle? Onko tässä joku virallinen eläkeikä? Et miettikääpä sitä vähän, kun ajattelette, että nämä pitäisi niin kuin... Mikähän pussi tuolla? Onko se tuolla roskia vai mitä se on? On se vaan käytävä katsomassa, mitä se pitää sisällään nimittäin. Tollasit voi löytyy ihan mitä vaan, tyhjiä tai täysinäisiä pulloja. Mutta saa pyörä pysymään pystyssä, täytyy patterikin vaihtaa tähän kameraa. Niitä mulla kyllä riittää. Nyt ei meinaa patterit pääse loppumaan. Tot se mikä oksupussi. Oksupussi. Kato, siellähän on kaljaa. Kaljaa ja täysinäisiä kaljapulloja. Onko yksi pussi on täysin? Miten se on muuten tähän? Niin toi on kyllä sen verran limainen, että se on siinä lämmennyt toi kalja. Sitä ei enää voi juoda.
Olisi vähän aikaisemmin pitänyt. Onko tässä joku, niin tässä on bussipysäkki, niin no, se on heittänyt tähän lastit. No, kyllähän mä 30 senttiä siitä sain. En viitti. No, aika raskaita nämä lasipullot. Mutta en viitti lähteä tuonne takaisinkään palauttelemaan, että ajetaan tästä nyt se 25 kilometriä tuonne Lahteen ja palautellaan siellä. Siellä putelit sitten, vaikka ne on, lasipullot on painavia. Painaa paljon.